Mikä siinä on? Ha! Nyt ne kuule tulee kipeäs, kun ne juo täällä tota järvivettä. Paljostako vetoa, niin lukee jossain YouTubessa sillä. Mikä siellä on? Mikä siellä on? Mikä vittu siellä on? Jäädä saatana. Penaa. Elementtiä on. Mikä? Etä se nyt vittu sinne mene. Arvaa, onko se auto märkä, hei. Onks tää vähän hömppä, hei? Onks tää ihan oikeesti ihan nyt täysillä elämässä mukana? Lähetään, Spena menee. Tule tänne, tule. Noniin. Tule, tule. Sinä et mene sinne, saatana. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.